Alakota. Eikö no niin, nyt ne pystyy tunnin kultaan. No niin, siinä on puukko tehdä koulutus. Joo. Rastireikä seinää. Menkää tuonne toiselle puolelle. Tänne panen mä kyllä tosta. No parempi se on. Se rastireikä siihen. Rastireikä siihen. Vittu kun laiskaksi tuli. Onks se kaikki? Pari. Joo. Ja kyllä pitää laittaa sitten umpeen. No teippiähän meillä on. Missä se punainen lippu? Siinä on punainen lippu. Tuolla jossain näkyy toinen. Tuolla näkyy toinen. Joo. Tuleeko? Pitäis vähän potistella niitä. Sieltä tulee viimeistä. Noniin. Oo. No mä menen tonne ulkopuolelle kuvaamaan tänään meidän. Oho, oho. No niin. Ottakaa Koulutus käyntiin. ja muistiinpanovälineet esiin. Nyt 10, se on kuullut taas. Näin. Ota sitä. Aina kaverilta. Joo, elikkä seuraavaksi tehtävä niinkin yksinkertainen ja jokainen varmaan arvaa, kun teillä on kompassit. Elikkä otatte suunnan tuonne toiselle, tästä punaiselta lipulta toiselle punaiselle lipulle. Ja etäisyyden. Elikkä koordinaatin. Elikkä niinku asteena annatte sen tiedon. Elikkä numerotietoa vain. Elikkä kuinka monta metriä tuonne on jo suunta. Ja aika lähti nyt. Ja ette saa keskustella, muuten lähtee kaikki pystyt pois. Elikkä yksilösuoritus. Missä se kynä on pulkki? Se on siinä sen kahvikupin vieressä. Kahvikupin vieressä. On tossa! Tossa on kynä. Joo. Siitä. Siinä. Elikkä etäisyyden ja suunnan mitta laitatte siihen paperiin. Sillä. Te ootte vaan teknosta. Kyllä. Joo, selvä. No niin, ja minuutti alkaa olla kulunut, että ensimmäinen nyt on vaan. Tulee tähän sanomaan tieto. Onko apukouluttaja mitä mieltä? Joko on minuutti mennyt? Otetaan nyt vielä vähän aikaa. Joo. Alussa oli vähän harpomista, niin kynä oli hävyyksissä ja Elikkä missä suunnassa se on ja mikä etäisyys sinne on? Johan täällä soikin melkoinen taustamusiikki. Niin, sitä oli sanomassa toi Juntusen Jankkit. Mä vielä tämän viikon niin paljon eri nappuloita. Perussetti kuitenkin suurin piirtein samaan suuntaan ainakin. No niin, oisko se jo? Jollakin nyt ensimmäisenä tulee tänne sanomaan. No niin, sieltä nyt joku ilmoittamaan. Mikä oli nimi? Relo. Relo. Ootapas. Kummassakos listassa se on? Konehuolto. Konejoukkueen puolella varmaan.
niin koneryhmä, joo siellä. E-kuljettajat pitää. Koneryhmä. Relo. Niin tuossa on. Relo TJ. Näkö osu tuossa? Brelo. Niin, B. Joo, minä että Relo. Minä että missä on R. Joo. Näitä. No eikö muista miten ne oikeesti ilmoitettiin nuo? Joo. Sehän olisi silleen, että tähän pystyy 0. Mutta voisin pistää tuollakin. Niin, se astonmerkki. Joo. Se on siinä. Sitten voitte mennä sinne odotuspaikalle. Seuraava. Anna pelaa se kynä nyt multa. No niin, seuraava tänne nyt. En kyllä yhtään muista tästä hommasta mitään. Ei se mitään ne muutkaan muista. No, se on enemmän, tämä on semmonen lottorasti. Mäkelä Ipo. Sitten oli... Vuoveranta-asteella. Entäs etäisyys? En minä siitä tiedä. Vuotessa kannattaa lotolla heittää. Niin, ne muutkin toi. Siihen joku ilmeisesti opetti joskus P-kaavalla P-kaavalla opetti joku semmosen hyvän konstin, mutta kun ei sitä oikein selvä. tiedä itekään sitä. Sitten seuraava. Joo, ja jauhiainen JK. Jauhiainen JK. Joo. 700. Täällä. 27. Sittenpä seuraava. Me voin sinne ottaa. Joo, Oliko tämä tästä tämä? Taisipa olla. Oliko sulla kynää tai paperia? Tuo 28-29. Vai sanot sä jommankumman onko se niinku... No tuolta väliltä en minä osaa. Tuossa noin. No pistää vaikka... Oota, pulkkina. Minä pistän sinne tuon kaksi. Joo, ja sitten oli... Joo, ja sitten vielä viimeinen. Joo, ja sitten... Pulkkinen. Aika sulla jälkeen voit rynkky. lähteä sinne... Joo, mikä oli nimi? Tuo matka muutama ties. Mikä oli nimi? Turtinen. Joo. Niin, sitten... Että tuo matka että... Etkö osannut mitata sitä? Ei. Kannattaa lotot. Aiku matka. Voit sä lotota Ei, kun se on se astonmäärä. voit sä sen suunnankin lähdet niinku lotolla heittää. En minä osaa sanoa sitä mitään. Joo, no ei se sitten. Pistetään tyhjä kohta tuo. Taas siihen nyt jotain kannattanut päivä. Joo. Joo. Joo, no sitten vaan tuonne. Voitte lähteä seuraavalle rastille tai ruveta ruokaa tekemään ihan miten tykkää. Joo. Onko ne sun jäikö teillä hanskat? Joo. No menikö se hyvin? Joo. Siinähän Joo. Pistähän seinäteipillä kiinni, niin saadaan... Joo, laitetaan vaan. Kahvia on jo tullut, tulet sinäkin tänne. Joo, mä tässä tuumata. On se hienon pätkä.